Meidän seurassa tänään Tero Mäntylä. Terve Tero. Kiitos. Terve terve. Haluaisitko ensiksi kertoa, että millainen mies on Tero Mäntylä? No, aika laatuinen mies. Ei siis vakavasti otettu, niin aika halusin ajatella, että siviilissä aika rauhallinen. Semmoinen vähän päinvastainen, mitä tuolla kentällä. Että siellä tulee aina välillä vähän riehuttua puolustuslinjassa ja pidettyä aika paljon meteliä, mutta sitten siviilissä niin rauhallinen ja semmoinen, joka viihtyy golfkentällä ja musiikin parissa, niin semmoinen mies. Joo, te olette nyt hetken aikaa ollut IFK:ssa. Onko sopeutuminen seuraa ollut helppoa? On todella helppoa. Muutaman kerran tullut tuo kysymys aikaisemminkin ja niin ihan alussakin jo jopa. Ja muistan, että ihan niin kuin muutaman viikon jälkeen tuntui, että on ollut osana tätä porukkaa pidempään. Ja nyt niin kuin tietysti mitä pidemmälle kausi on mennyt, niin sitä paremmin on päässyt tähän sisään. Ja on niin kuin oppinut tuntea, ei pelkästään pelaajat, mutta myös seurahenkilökuntaa ja faneja paremmin. Niin todella, todella helpoksi on tehty tämä sopeutuminen. Te olette ollut erittäin vakuuttava ja massiivinen osa Veikkausliigan statistiseksi toiseksi parasta puolustusta, joka teki myös seurahistoriaa 7 ottelun tappiottomalla putkella. Mikä saa IFK-puolustuksen toimimaan näin hyvin? No se on ehkä, kyllä mä niin kuin nostaisin päällimmäisenä pointtina sen koko joukkueen kurinalaisen työnteon siihen. Niin kuin, eihän se pelkästään puolustuslinjasta lähde, kyllä se on niin kuin kaikki jätkät, jotka joutuu sen duunin tekemään, että se puolustus toimii. Meillä on niin kuin, siinä mielessä ollaan onnellisessa asemassa, että meillä niin kuin hyökkäjistä lähtien me tullaan alas kurinalaisesti ja tehdään sitten joukkueena niitä hommia. Ja myöskin niin sitten pystytään niin kuin, niin ollaan taktisesti myös niin kuin omaksuttu ne asiat puolustuksellisesti, mitä meiltä on Tuuron niin kuin peräänkuuluttanut, niin sit tulos on näkynyt siinä päästettyyn maalien sarakkeessa sitä kautta. Joo, ja nyt Tuurista puheen ollen haastattelimme noin kuukausi sitten häntä ja kyseltiin häneltä, että onko IFK hänen mielestä pystynyt yllättämään. Niin kysymme nyt sinulta saman, että onko nämä 21 pistettä 16 ottelussa sinulle positiivinen yllätys tai odotettu tulos, vai onko tämä jopa alisuorittamista? No sanotaan, että se ei ole ainakaan alisuorittamista, mutta ehkä se on sitten jotain niiden kahden muun väliltä. Mä itse optimistisesti linjasin siinä ennen kauden alkua, en tietysti suureen ääneen, mutta omissa ajatuksissani, että kyllä mä niinku sinne näin mahdollisuudet ja potentiaalit oltaisiin voitu sinne tai voidaan sinne ylempään loppusarjaan niin kuin hilata itsemme. Mutta tietysti talven esitykset sitten taas vastapainona niin kuin antoi siihen sitä vähän realismiakin, että ei nyt kannata niin kuin odotuksia vetää ihan hirveän korkealle. Niin sanotaan, että itselle ei ole niin suuri yllätys, että ollaan pystytty haastamaan jokainen joukkue ja napsiin noin paljon pisteitä, mutta sitten taas niin kyllä se on niin kuin joillekin se on ollut yllätys. Kyllä kriitikot meitä aika alas painaa. On ollut aika siistiä, että ollaan otettu noin paljon pisteitä. Puhut Uudeseen suosii vahvaa prässipeliä, joka taatusti vaatii pelaajalta todella paljon. Sopeutuuko seuran pelityyli teidän omaan pelityyliin? No joo. En ole niinku aikaisemmin pelannut ihan ton tyylistä futista, mitä nyt ollaan pelattu. Ja tietysti niinku ehkä sekin oli osaltaan, miksi mä tulin tänne, kaipasin jotain uutta haastetta, niin nyt on todellakin saanut uusia haasteita ja on niin kuin haastanut itseänsä pelaajana, kun on niin kuin joutuu pelaamaan vähän eri tavalla siihen, mihin on tottunut. Et puolustanut ehkä vähän alempana aikaisemmin ja tottunut niin kuin siihen, että puolustaa vähän alempaa, mutta nyt on niin kuin saanut niin kuin hypätty syvään päähän ja otettu sitten ihan reippaasti tuolta ylhäältä myös kiinni. Onko vielä jotain parannettavaa vai onko sellainen ajatus, että toimiva kaava on turha muuttaa? No ei siis, kyllä vielä on tietysti parannettavaa. Kyllä aina on parannettavaa. Että mä oon ainakin itse vähän semmonen, että aina löytyy jotain juttuja, mitä niin kuin haluais parantaa. Myös puolustuksellista, mutta kyllä meillä pallon kanssa on paljon niin kuin tekemistä vielä, että pystyttäisiin niin kuin kontrolloimaan sitä peliä paremmin, kontrolloimaan sitä palloa paremmin ja sitten niin kuin puolustuksellisestikin
muutamia tilanteita, jossa niin kuin ehkä tilanteen vaihdossa, jos mietitään muutamia viime pelejä, niin on ollut ehkä, mistä vastustajat on saanut paikkoja, niin on niitä eliminoitavia juttuja sitten sieltä löytyy kyllä myös. 6 ottelua jäljellä ja 5 pistettä SJK:hon, joka on juuri siinä mestaruussarjan rajalla. Onko Puhukopissa sellainen tunnelma, että mestaruussarjaa pääseminen on aivan realistinen mahdollisuus? Kyllä se on. Kyllä me, niinku, kyllä me lähdetään tietysti sitä tavoittelemaan, mutta myös ollaan puhuttu, että mennään nyt peli kerrallaan, niin kuin ollaan tähänkin asti menty. Että turha tässä on lähteä hirveästi kattelee liikaa 5-6 peliä niin kuin etukäteen ja miettii, että hei, nyt meidän on pakko päästä tonne. Tehdään duuni hyvin treenikentällä ja sitten otetaan joka lauantai niin 3 pistettä, niin sitten katsotaan, mihin se riittää. Kyllä me niin kuin uskotaan, että se olisi saumat sinne 6 sakkiin, mutta sen sitten nähdään. Te olette yksi joukkueen kokeneimpia pelaajia, mitä tulee ainakin pokaaleihin. Nimittäin te olette voittanut niitä 6 urallanne, muun muassa Bulgarian mestaruuden 4 kertaa. Koetteko, että teillä on paljon annettava nuorille pelaajille, jotka on vasta aloittamassa omaa uraansa? No kyllä mulla varmaan on. Mä itse pidän itseäni vielä niin nuorena, että se on aina mulle katastrofi, että mä oonkin yhtäkkiä siellä kokeneessa päässä. Mutta kyllä sitä tulee tossa. On tullut mietittyä muutamia kertoja, että hei, että niinku, minkälainen esimerkki sitä haluaa olla. Ja koittaa niinku, sitten tiedostaa sen myös treenikentällä ja kopissa ja ihan tuolla siviilinkin puolella. Että kyllä niinku sen tiedostaa, että nuoremmat pelaajat edustusjoukkueessa, sitten vielä nuoremmat, niinku, kyllä ne seuraa niinku, mitä sä teet, niin silloin on hyvä myös koittaa näyttää esimerkkiä. Sitten jatketaan Instagram-kysymyksillä. Täällä on näitä aika paljon ja suhteellisen mielenkiintoisia. Lähdetään tällä, että kuinka iso vastuu oli olla kapteeni? No, ei se nyt mitään ylimääräisiä sydämen lyöntejä aiheuttanut, mutta se oli todella iso vastuu nimenomaan ja se niin kuin kunnia. Tietysti tiesin peliä edeltävällä päivänä jo, että jos Jukka ei pysty pelaamaan, niin sitten mulle tulee nauha, että sain sen verran infoa, että osas sinänsä valmistautua, että tämä voi olla mahdollista. Mut kaikista eniten siinä kyllä jännitti se just voiton jälkeen se fanien huudattaminen, mutta Jukka sitten mua reippana poikana niin tsemppasi siinä lopussa ja ihan hyvin se vissiin meni. Miksi valitsit juuri IFK? No siinä oli talvella jonkin verran ulkomaan kontakteja ja sitten oltiin Lönnströmin Mikan kanssa joulukuusta asti yhteydessä. Ja sitten kun hommat selkisi, että en lähde ulkomaille, niin sitten IFK oli niin kuin se ykkösvaihtoehto sen jälkeen. Isot fanit, iso seura, perinteikäs seura. Tietysti ykköstä just ylös, mutta tiesin, että on potentiaalia hirveästi ja niin kuin ne suunnitelmat, mitä mulle kerrottiin, niin vaikutti sen verran hyvältä, että halusin lähteä niin projektiin mukaan. Ja seuraava kysymys. Mitä näyttäisit turistille Helsingissä? Ai, kiitos jätkät. Tämä on varmaan tullut meidän kopista. Mitä mä näyttäisin? Mulla on täällä muutama aika hyvä turistiopas ollut joukkueesta. Jatkuvasti viljellään kadun nimiä ja nähtäviä paikkoja, mutta kyllä mä Sibelius Monumentti ja Cafe Regatta siinä lähistöllä, niin ne 2 nuo ainakin. Pääsin itse näkemään ne viime viikonloppuna ja ehkä mä sitten menisin myös jonnekin tonne Löylyn suuntaan sinne rantaan. Millä odotuksilla kupsottelu? No Kupsilla on tossa nyt ollut tosiaan Eurotaivalta tuossa rasittamassa ja pelisuma on ollut laajempi kuin meillä. Et lähdetään hakemaan siitä etua ja jatkaa kahden pelin voittoputkea Kuopiosta. Et kyllä me halutaan ottaa 3 putkea ja jatkaa niinku itsemme hilaamista lähemmäs sitä
kutospaikkaa, niin kuin oli tuossa aikaisemmin puhe, niin näillä eväillä. Mites sitten KPV, mitä siitä voidaan odottaa? No, peli kerrallaan, mutta KPV toivon mukaan Kuopiosta tuomisena niin kuin 3 pinnaa. Sitten on taas KPV:tä vastaan varmasti erilainen matsi. Heillä on vaihtunut valmentaja justiin ja otti justiin KuPSista päänahan. Ja se on meille erittäin tärkeä peli, että ne joukkueet, jotka on meidän alapuolella, niin ne sieltä meidän pitää aina hakea 3 pinnaa. Ja harmittavasti otettiin yksi vaan silloin Kokkolasta, että nyt niin kuin pitää kotikentällä laittaa sitten Kokkolan poikia niin kuin kuonoa, että ei ole muuta vaihtoehtoa. Joo, kiitos paljon. Kiitoksia. Asuni meidän kaikki aikoja. Nähdään matsissa. Kiitos, nähdään.